No me kaksi peurakaverusta on aina välillä vierailee tässä iltaisin. Useimmiten ne on tuolla itäpuolella peltoa. Nyt ne jostain syystä on täällä maantien puoleisella ruispellolla. Tuo peura oli pitkään vaan toinen noista peuroista ja nyt sillä on tuo kaveri ollut tuossa muutamien päivien ajan. Tuossa meidän lähellä on myöskin paljon niiden kakkoja. Tuossa ihan talon takana metsässä. Ne on hyvin tarkkaavaisia, ne katsoo aina. Vähän aikaa on pää tuolla alhaalla ja sitten taas ne katsoo, että mitä ympärillä. Hyvin ääniherkkiä. Korvat taas pystyssä siellä molemmilla seuraavat. Toinen katsoo tänne päin. Kuvaan täällä navetan vintillä avoimessa ikkunassa. Ei ne mua näe mitenkään. Mielenkiintoista seurata niin kuin niidenkin elämää. Keväällä tuossa jäi tiellä yksi peura auton alle. Mutta tämmöistä elämää täällä maalla. Uittaman laji tienossa.